Tämä asunto Puolimatkan koti Pessissä on ollut Irmeli Oksasen koti jo reilun vuoden verran. Hän kokee saaneensa täällä vielä yhden mahdollisuuden ja paikan, jossa voi nauttia elämän hyvistä asioista. Minun kohokohtani on keittää aamukahvit. Täällä on vielä vahvaa kahvia sulattanut. Se on lähtenyt siitä aikanaan joku noin työelämässä, että kahvivoimalla pysyttiin hereillä. Sininauhasäätiön Puolimatkan kodissa on 50 asuntoa ihmisille, jotka ennen tänne tuloaan ovat olleet pitkäaikaisasunnottomia. Tässä talossa ensinnäkin on puolet naisia, sitten täällä on hyvin vaikeasti diagnosoituja sairauksia, täällä on HIV-positiivisia, täällä on moniongelmaisia ihmisiä, mutta yhdistävänä tekijänä jollain tavalla kuitenkin päihteet. Kokoaikaisten työntekijöiden lisäksi taloon kuuluvat oleellisesti niin sanotut sosiaaliset talonmiehet, joiden tehtävänä on muun muassa luoda tuiki tärkeää turvallisuutta. Jorma Soini on yksi heistä. Sitä välittämistä on, mun mielestä se on niin kuin kaikista tärkein juttu, että sitä pystyisi niin kuin tavalla tai toisella viestittämään eteenpäin, eikä sitä, että miten ihminen on epäonnistunut. Tuloksena on talo, jossa asukkaille halutaan taata sopivassa suhteessa yksityisyyttä ja yhteisöllisyyttä. Mun mielestä tämä talo on kuitenkin tällä päällisin puolin, niin kuin näyttääkin, rauhallinen ja ei voi sanoa, etteikö koskaan ongelmia olisi, mutta sen takia meillä on sitten henkilökuntaa täällä paikalla, jotka pyrkii tietysti ennaltaehkäisemään, mutta joskus myös tarvittaisiin puuttumaan tilanteisiin. Asunnottomuutta on monenlaista. Ensinnäkin on ihmisiä, joilla ei ole minkäänlaista kattoa päänsä päälle. Saattaa olla niin pitkiä ja kielteisiä kokemuksia erilaisista asuntoloista ja siellä olevasta elämänmenosta, että he on mieluummin taivasalla, kun menee sinne. Ja se on sitten kuitenkin ihan erilaista asunnottomuutta kuin se, ketkä asuu jossakin asuntolassa tai jossakin laitoksessa sen takia, että ei ole muuta paikkaa. Voisi olla kyky asua itsenäisemmin, mutta ei vaan ole paikkaa. Sininauhasäätiö onkin aloittanut varojen keruukampanjan asuntojen ja asumisen tukipalvelujen hankintaan. Säätiö vetoaa koko kansaan ja muistuttaa, että kodin valtavaa merkitystä on vaikea ymmärtää, jos on itse turvallisesti kiinni arkisessa elämänmenossa. Että siellä on paljon semmoisia rikkaita elementtejä, että on ystäviä siellä ja ulkomaanmatkaa tuolla ja Lions-klubia ja harrastusta sun muuta ja työpaikkaa. Ja siinä niin kuin kokonaisuudessa niin se koti merkitsee heille niin kuin sitä kokonaisuudesta tavallaan pienempää palasta. Mutta meillä asuu ihmisiä, millä ei ole mitään näitä ja se kaikki on siinä seinien sisällä. Että kun he menettää sen, niin he menettää kaiken, eli ei ole mitään. Toisaalta Sininauhasäätiössä on kerta toisensa jälkeen todettu sekin, miten kodin saaminen muuttaa käyttäytymistä, esimerkiksi vähentää päihteiden käyttöä. Ympärillä näkee ihmisiä, jotka vähentää päihteiden käyttöä. Ympärillä on ihmisiä, joilta saa tukea, ohjausta erilaisiin tukiryhmiin ja katsotaan terveydentilaa ja suhteet omaisiin ja koko se ihmisen kirjo, niin kyllä se käytännössä vaikuttaa. Irmeli Oksasen ajatuksessa pilkahtelee jo tuleva kesä. Osaisin ottaa elämän syrjästä kiinni sillä tavalla, että nautin siitä kesästä kesänä.